sajuta laivas. Joo, siis noi... Sinne meni las. Siis noi korkeat tulee siis ihan älyttömän matalasti. Tai sinne hienosti. Joo, kyllä. Siis se iskee joka paikalle niinku ruumista. Kyllä. Yrittää jännittää vattaa, se rupee... Sit kun vaan tulee korkea, se rupee vaan niin paljon sattumaan siihen ja... Joka paikkaa tuntuu. Joo, kyllä. Ihan järjetön laitos. Kyllä ihan hyvin niinku soi. Tai se lasi vaan ei kestä näitä ja aina ajoi. Tää on kolmas tänä vuonna, niin tää tulee kalliiksi. Kallis saatavuus. Oletko pistänyt ihan normilla? Joo, tämä on ihan normaali.